ollaan täällä Entrepreneur of the Year -virtuaalikaalassa. Kerro vähän meidän katsojille, että miltä tuntui, kun sä viime vuonna tulit niin sanotusti gaala-illalliselle ja se päättyi sun voittoon tää ilta. Se oli kyllä niin hieno se gaala, että ajattelin silloin, että mä oon joka tapauksessa voittanut ja saanut todella paljon silloin. Ja sitten se oli sellainen mukava bonus, tämä voitto. Olihan se vähän erilainen, oli tämä myös tuomarihomma. Et mehän ei päästy haastattelemaan henkilökohtaisesti näitä kandidaatteja ja sekin tehtiin virtuaalisesti ja osa juryn toiminnasta oli virtuaalista. The winner is Kesla Oy, Hakola Huonekalu, Swappi, Finnova. Entrepreneur of the Year on Peikko Group Oy.